Mä en jaksa enää elää täällä. Siis kattokaa. Nää murenee. Täällä on hajoneita tiiliä. Tää ei taida olla ihan normaalia, että katosta lähtee tällaisia paloja. Tää talo on siis lähes 20 vuotta vanha, katto on sen näköinen ja maalipinnallekin pitäisi tehdä jotain. Ja totta tää maalipinta kaipaa kans tosta noin uutta pintaa. Ja nimittäin mä tarpesin tällaiseen firmaan kuin Väriset OY, joka haluaa olla Suomen paras maalausalan yritys. Joten mä ajattelin pistää ne todellisen testiin. Pian nähdään meneekö homma putkeen, nimittäin Väriset OY kaverit tulee tänne minä hetkenä hyvänsä. Ja sit nähdään, tuleeks tää talo kokee makeoverin, onks mä tyytyväinen, mitä tapahtuu. Nyt on aika saada mun talo vihdoin uuteen kuntoon. Koko talo ja autotalli tullaan maalaamaan uuden väriseksi sekä katolle vaihdetaan 600 tiiltä. Tavoitteena on, että koko talo saa tämän jälkeen uuden ilmeen. Ai että. Tervetuloa. Kiitos. Jaakko, tässä on kuitenkin mun talo nyt kyseessä. Mitä on luvassa? Kyllä mä luulen, että jälki on vähintään paras. Paras? Kyllä. Isot on lupaukset ainakin. Pian nähdään, miten käy. Äijät on täällä hommissa. Kyllä. Ja nyt ihan ekaksi vaihdetaan kaikki rikkinäiset tiilet näihin uusiin tiiliin. Sen jälkeen lyödään myrkkyä pintaan, joka pitäisi poistaa kaikki tällaiset sammaleet. Sen jälkeen katto vielä pestää ja sitten lyödään suoja-aine katon päälle. Ja sen jälkeen tästä katosta pitäisi tulla todella hyvän näköinen. Mutta tuleeko tästä hyvän näköinen? En mä tiedä. Se nähdään. Millaista on olla hommissa Värisillä? Erittäin mukavaa hommaa. Tosi hyviä työkavereita ja työjohtajat ihan huippua. Semmonen hyvä yhteinen meininki. Kauas Jaakko sä oot ollut Värisillä hommissa? Nyt ois toinen kesä menossa. Pääsee näkemään työn jälleen. Tää kuulostaa nyt niin hyvältä, että mun pitää varmaan itsekin vaihtaa pari tiiltä. Nyt Jarno on hommissa kans. Pelastetaan täältä tällainen heikossa kunnossa oleva kaveri. Vaihdetaan se uuteen. On jotenkin terapeuttista tää homma. Mä haluan lisää tiiliä. On se ihana nähdä käden oman jälki. 3 tiiltä vaihtaneena. Heikot tiilet on nyt vaihdettu uusiin ja seuraavaksi on vuorossa katon pesu. Anne tytön turvavaljaanti! Mitään ei voi käydä! Jätkä! Varovasti! Onneksi oli valjaat. Oma jatkuu. Aivomunat! Kattomiehet alkaa olla valmiita täällä katon kanssa. Enää pistetään sellainen hydroblock-suoja-aine tähän kattoon, joka sit suojaa näitä tiiliä. Ja maalareidenkin pitäisi saapua tänne. Minä hetkenä! Hei! Hei! Mulla on kamera! Moi! Moi! Kuin tilauksesta! Ketäs täällä on? Mä oon Jarno. Mirjami. Henriikka. Silja. Sofia. Tuohon noin. Yes. Mitäs Mirjami täällä tulee tapahtua nyt? No, ensin me aloitetaan pesuilla. Homepesu tehdään koko taloon. Sitten me levitetään myös homeenestoaine sinne maalin alle. Sitten me joudutaan vielä pohjamaalaamaan. Miksi pohjamaalaus tehdään? Miksi ei vaan vedetä suoraan kunnon maalilla? Se on siis ohuempaa, niin se puu imee sen paljon paremmin. Jos siihen laittaisi suoraan pintamaalin, niin silloin se saattaisi vuosien kuluessa alkaa halkeilee se maali tai se ei tartu siihen kunnolla välttämättä. Minkä näköinen tästä talosta tulee tämän jälkeen? Siitä tulee kuin uusi. Katsotaan jälleen kuinka tässä käy. Tässä ei kyllä niinku pätkääkään aikailtu. Voi olla, että on valmis minuutin päästä, eli nyt kannattaa pysyä mukana videossa, koska ihan pian nähdään mitä tälle talolle tapahtuu. Kuka se oli? Kuka mua ampui? Minä! Voi olla, että jonkinnäköinen kosto on tulos vielä. Kunnon sotamaalaus, koska selkeästi tossa nyt haastettiin. Ei mua huomaa kukaan, että tää on täydellinen. Pussisteltu painettu pieni. Onko se siinä? Anteeksi, minkä värinen maali sulla oli? Tuo on aika tarkkaa hommaa. Mä syytän sitten sua tästä tössystä. Siis tuliko sulla joku tössy siihen nyt? Hetkinen! Siis tämä? Se on sun vika. Mä jätän sen muistin. Tärkeintä testata, että ette herpaannu missään vaiheessa. Niin. Hei. Ups. Jäin kiinni. Mitäs te viihdytte Värisillä? Tosi hyvin. Tämän firman niinku semmonen ilmapiiri on tosi semmonen rento ja työntekijät otetaan hyvin huomioon. Ja jos työmaa onnistuu hyvin, niin siinä saa positiivista palautetta aina. Sitä arvostetaan, sitä hyvää työtä. Ui, kattokaa mitä mulle kävi nyt te mun farkut. Ei. Tää ei muuten kuivu ikinä. Ai et. Tää on kuukauden päästä kuivu. Pikkuvikoja, helppo korjata. Niinku täälläkin. Mun työn jälkeen alettiin heti korjaamaan. Mä oon niin iloinen. Tää on niin paljon parempi kuin mä olisin ikinä voinut kuvitella. Tuo väri on ihan simo hyvä. Tää ei ole enää sellainen sinertävän harmaa, vaan tää on jotenkin tällainen toivon harmaa. Tää näyttää ihan uudelta. Ihan mieletön muutos. Nyt me tullaan näkemään tää koko huikea muutos. Nimittäin täällä on tapahtunut niin paljon asioita ja mä haluan näyttää just sulle, miten tää talo on muuttunut yhtäkkiä ihan uuden näköiseksi. Ja tästä kaikesta mä saan kiittää teitä. Kiitos sydämeni pohjasta. Kiitos, kiitos, kiitos. Mä oon niin iloinen kaikesta tästä, mitä täällä on tapahtunut ja kuinka huikeita ihmisiä täällä on ollut töissä. Ja mä oon saanut, okei, mä oon myös pelleillyt, mutta mä oon saanut myös vähän tutustua, että miten tää homma hoituu. Ja video aluksi mä heitin haasteen siitä, että onks mä olen tyytyväinen, niin musta varmaan näkyy. Eli todellakin olen tyytyväinen. Tää on ollut ihan mieletöntä, mitä yhtäkkiä täällä on tapahtunut. Ja tää video on toki tehty yhteistyössä Väriset OY:n kanssa, mutta mä myös maksan tästä projektista, eli en oo saanut tätä ilmaiseksi. Jos sä haluat pistää sun talon kuntoon, kattoo, seinää, maalia, pintaa, niin voin suositella täysin Väriset OY:tä, eli käy tsekkaus väriset.fi. Mutta nyt on se aika, kun me nähdään, mikä tää koko muutos on ollut. Ole hyvä. Tässä kaikesta ei mulle niin hyvä fiilis, että mä ehdotin Väriset Oylle sellaista, millä sä saat 200 € alennusta. Jos sä haluat pistää talosi uuteen uskoon, niin nyt kannattaa käyttää koodia Jarno, eli väriset.fi. Sieltä tilaat ilmaisen arviokäynnin, pistä lisätietoja kohtaan koodi Jarno tai sano niille, kun tilaat heiltä työn Jarno, niin saat 200 € alennusta. Aika makeeta vai mitä? Hyvä, yes,